Mä tunkeen. Voi Altsa sun kanssa. Altsa. Joo, kaivan ne laitteet nyt ja laita kondikseen. Minä? Ei sulla... Rockmallissa aikanaan vuosi sitten Longere on saatanaisia pussissa varmaan. Anteeksi. En minä tiedä. Meni jo. Mikä? No mä nytkin hullulla näistä. Tässä vaan... Mitä piti hoivessa vai aitsa? Jotain, niin se nainen meni kauan. Höp! Teki mulle tilaa. Tuolet valuu omaan elimistöön. Yksi Longere velkaa ja Tätäpäätä ei... Velmi, anteeksi. Otetaan toisemme, kun mäkin pystyn nyt lyömään. Kyllä, että ei se suuttua liikaa. Sinä et se hymyile, perkele. Elini suutu. Siinä video päällä. Mä menen karkuun. Mä puristetaan huomenna Lasse ja juon ne aamuksi. Ei sulla vetä niin se siskoa.